Mun nimi on Pia Hofsten-Myllylä, toimin Suomen maanjohtajana Kindrel Finlandilla. Kindrel on maailman suurin IT-infrapalvelutoimittaja, eli toimitaan teknologia-alalla. Kindrel on kriittinen huoltovarmuustoimittaja. Me ylläpidetään ja valvotaan meidän asiakkaiden kriittisiä ympäristöjä tässä yhteiskunnassa ja toki meillä on hyvin tiivistä yhteistyötä puolustusteollisuuteen. Se on yksi hyvin tärkeä toimiala Kindrelille. Pyritään myös kehittymään ja auttamaan Suomea tässä toimialalla ja se on meille sydäntä lähellä oleva toimiala myös ja me ollaan pitkään toimittu puolustusteollisuudessa. Nämä rekrytoinnit puolustustoimialaan ja teollisuuteen on hieman erilaisia kuin ehkä moni muu rekrytointi, että siellä on erilaisia vaatimusmäärittelyitä, mitä pitää ottaa huomioon ja toki se, että Samilla on henkilöt, jotka ovat itse toimineet tällä toimialalla ja tämän tyyppisissä tehtävissä, niin se on äärimmäisen tärkeä lisäarvo meille siinä prosessissa, että me voidaan luottaa siihen osaamiseen ja niihin kyvykkyyksiin, mitä meillä kumppanilla on siltä toimialalta, ymmärtää sen toimialan vaatimusmäärittelyt ja kykenee sitä kautta täyttämään sen tehtävän. Että nämä on rekrytointeja, missä ei ole näissäkään varaa virheliikkeisiin.